itsenäisyyspäivää, Suomi. Onnittelut 105 vuotta. Jeesus elää. Kiitos Herralle. Olette tervetulleita sieltä tähän viimeiseen tilaisuuteen. Tänä päivänä ollaan saatu rukoilla Suomen puolesta ja jatketaan edelleenkin Suomen puolesta ja sinun puolesta rukoilemista. Pätkä Mooseksen elämää tähän alkuun. Mooseksen neljännessä kirjassa luku 11, kun ollaan Siinain erämaassa ja Jeesus puhuu siellä, Herra puhuu Moosekselle, että nyt on aika lähteä liikkeelle. Herra oli antanut Moosekselle siellä, laittanut kaikki valmiiksi, siellä oli laitettu siellä erämaassa, suvut oli jaoteltu, tehtävät oli jaettu, palvelustehtävät jaettu, kuinka tulee elää ja kaikki oli valmiina ja nyt lähdettiin liikkeelle sitten. Mutta kun lähdetään liikkeelle, niin Jumala vihastuu ja kysymys on, että miksi. Ja tässä luvussa kerrotaan oikeastaan kaksi tapausta, mitkä mulle puhuu, miksi Jumala vihastuu. Ensin Jumala vihastuu kansalle, koska kansa tuskitteli ja valitti Jumalalle asioita. Ja Jumala monta kertaa siinä lyhyessä tai yhdessä jakeessa sanoo kolme kertaa, että hän vihastuu kansaan, kun kansa tuskittelee sitä kohtaloansa ja elämäänsä ja tilannettansa. Ja osassa kansaa sitten on hylkyväkeä. Ja tässä väessä sitten herää himot. Himot tulee esille. Ja kansa alkaa sanoa, oi jospa meillä olisi nyt lihaa, mitä me syötäisiin. Ja kaikki on niin erilaista täällä. Ennen oli kaikki toisin. Oli unohdettu täysin se, että Herra oli tuonut erämaa läpi, oli tehnyt suuria ihmeitä. Ja nyt vaan ajateltiin sitä ruokaa siellä, mitä siellä Egyptissä oli saatu. Ja kansa sitä tuskitteli. Ja niin kävi, että se tarttui koko kansaa. Se on ihmeellistä, että se negatiivinen asia, niin se on helppo tarttuma. Siis kansa sitä valitti, sitten tuli himot ja sitten se meni vielä pitemmälle, se tarttui koko kansaa. Mutta Jumala puuttui tilanteeseen. Ja mitä Jumala tekee kansalle? Ei Jumala kansaa kuritakaan heti, vaan hän antaa kansan jatkaa valitsemallaan tiellä. Että jatkakaa, vain menehän näin. Ja kun kansa valitti, että ei ole lihaa, meillä ei ole lihaa syödä ja tätä kuivaa ruokaa ja tylsää ruokaa, mannaa syödä ja ei ole mitään, ei ole saatu lihaa ruokaa. Ja Jumala vastaa, että okei, hän puuttuu tilanteeseen. Aivan samalla lailla kuin Faarao silloin, kun israelaiset lähti Egyptin maasta, niin ensin Jumala halusi puhutella Faaraota, mutta niin sitten oikeastaan siinä kun lukee, niin Jumala antaa vaan vauhtia Faaraolle. Jatka sillä valitsemallasi tiellä, niin tulet näkemään, mihkä se päätyy. Samalla lailla on tässä kansa. Herra sanoo Moosekselle, että kutsu kansa kokoon ja käy niin, että kansa saa lihaa. Tulee lihaa syödäksi, ei vaan päiväksi, ei vaan viikoksi, vaan tulee kuukaudeksi. Herra sanoi, että saattaa niin paljon, että se yököttää oikein teitä. Ja niin käy. Ja siinä kun he syövät sitä lihaa kansaa, niin sitten Jumala puuttuu peliin. Ja sanotaan, että Herra tuotti kansalle suuren surman, koska he olivat antautuneet halunsa valtaan. Suunta oli se, että Jumala vaan lisäsi vauhtia ja sitten sille tuli toppi kuitenkin, koska se ei ollut Jumalan suunnitelma eikä valinta. Tässä oli se toinen linja, mikä tässä luvussa lyhyesti, tai oikeastaan toinen polku. Sitten on toinen polku, mikä on Mooseksen tilanne tässä samassa luvussa. Mooses oli valittu
Jumala oli kutsunut Moosesta ja Mooses oli valinnut tai vastannut Jumalan kutsuun. Siis Jumala oli ensin valinnut Mooseksen ja Mooses vastasi siihen. Ihan niin kuin meillekin, että Jumala kutsuu ensin meitä ja hän löytää meidät ensin ja me saadaan sitten vastata hänen kutsuunsa. Mutta joka tapauksessa Mooses oli kutsuttu vapauttamaan Israel. Ja kun israelaiset siinä valitti, niin siinä sitä tilannettansa, niin Jumala sytytti tulen leirin ulkopuolelle ja äkkiä Mooses apuun, tuu rukoilehan. Ja Mooses tuli apuun ja rukoili ja tuli sytty sieltä, tai sammu sieltä leirin ulkopuolelta. Mutta sitten alkaa tapahtua, että Mooseskin vihastuu kansaan, koska kansa valitti ja itki siellä porteillansa. Mutta se alkaa tarttua sitten Moosekseen tämä sama kansan napina, himot ja se valitus, se alkaa tarttua Moosekseen. Ja niin Mooses alkaa vuodattaa sydäntänsä sitten Jumalalle. Miksi minä? Olenko minä tämän kansan isä tai äiti? Mistä minulla antaa lihaa? En jaksa kantaa tätä kansaa yksin. Ja Mooses menee niin pitkälle siinä valituksessaan, että hän toivottaa itsellensä surmaa. Aivan niin kuin Elia siinä kuultiin siellä puron varressa, hän toivotti itsellensä surmaa. Niin Jumalan mies toivottaa itsellensä surmaa. Ja minä ajattelen sitä, kuinka moni Herran oma tällä hetkellä on missä tilanteessa, missä vaiheessa, valitusvaiheessa sinä olet elämässäsi. Oletko mennyt näin pitkälle vai onko pienempiä valituksia? Tiedän, että kuitenkin Herra auttaa. Mutta Mooses vajuaa näin alas. Mutta mitä Herra tekee? Herra ei syytä Moosesta, vaan hän käskee kutsua 70 vanhimpia miehiä koolle. Tietysti Mooses ihmettelee siinä ja Herra vielä sanoo, että hän tulee alas ja hän puuttuu asiaan. Mutta Mooses tuskittelee siinä vielä, mutta sitten tapahtuu Mooseksessa, kun hän kuuntelee Herran ääntä, niin tapahtuu sellainen asia tuolla jakeessa, että 21 hän sanoo, että kuitenkin sinä sanot, siis Herra, kuitenkin sinä sanot. Onko Herran käsivarsi lyhyt auttamaan ja eikö Herra voisi auttaa kansansa? Ja siinä tapahtuu sellainen muutos minusta Mooseksen elämässä, että hän oli niin, jostain tuli se nyt tähän tilanteeseen, kun Herra puhui, se usko ja luottamus palautui takaisin Mooseksen elämään. Ja Herra sanoi Moosekselle, onko Herran käsi lyhyt? Nyt saat nähdä, toteutuuko sinulle minun sanani vai ei. Niin Mooses meni ulos. Ja Mooses oli muuttuneena miehenä. Hän kertoo Herran sanat. Mitä tämä meidän Jeesuksen seuraajien joukko tarvii? Mennä ulos ja kertoa Herran sana. Ja kuka on Herran sana? Se on Jeesus Kristus. Puhua Jeesus toisillemme, julistaa itsellemme ja aina jokaiselle ihmiselle ja maan ääriin saakka. Ja Herra astui alas, hän näytti sinne ja totisesti. Hän ei siis syyttänyt Moosesta, vaan hän astui alas ja puhui Moosekselle henkilökohtaisesti. Ja hän otti Moosekseen henkeä ja jakoi sille 70. Ja he tulivat hurmoksiin ja täyttyivät hengellä. Ja vielä kaksi muuta, jotka eivät ole siinä paikalla, niin saivat kokea siellä Herran kosketuksen. Ja tänä iltana me saamme tulla Herran eteen, että Herra koskettaa meitä täällä, teitä siellä ja niitäkin, ketkä nyt ei ole kuulolla eikä näkyvillä, jotka ovat Herran omia ja odottavat siellä ahdistuksessaan, yksiössään, vankilassa, sairaalassa,
missä kukin on, me saamme kääntyä tänään Herran puoleen ja rukoilla sitä, että Herra puuttuu tänään. Tänään on pelastuksen päivä. Tänään on Herra auttaa näihin tilanteisiin Jeesuksen nimessä. Ja tätä kohti me käymme ylistäen ja rukoillen nyt eteenpäin. Jaana ja Mattia. Ja sitten rukoillaan. Jorma tulee tänne. Ja halleluja. Joo. Kiitos Herralle. Kiitos Herra, että me saadaan odottaa tänään sinua. Me saadaan janota sinua. Me saadaan tehdä semmoinen asennemuutos, Herra, ja muistella niitä menneitä, että sinä olet auttanut meitä tähän päivään asti, olet auttanut. Ja me saadaan jälleen todeta, että kuitenkin, Herra, sinä sanot. Kuitenkin sinä olet luvannut, kuitenkin sinä sanassasi olet luvannut, ja sinä olet elämä ja henki. Kiitos, että sinun sanasi on voimassa tänäkin päivänä, Herra. Ole ylistetty. Ei vertaistaan ole Juudan leijona. Ei vertaistaan ole Juudan leijona. Uhri karitsaa. Vuoret sortuvaa, meret kuohuvaa. Esä Jumala. Kevättäni heräsin siinä aamuyöstä ja isä sanoi minulle, että tämän kansan syntiröykkiö ulottui jo taivaaseen asti ja oli hyvin niin kuin vakavoitunut ja pelossa, että mitä nyt tapahtuu, kun syntiröykkiö on siellä saakka. Ja kysyin sieltä, mitä nyt pitää tehdä. Hän sanoi, että varoita heitä vakavasti, että menevät Jeesuksen veren suojaan. Amen. Meidän tehtävä on myöskin ilmoittaa tämä totuus, että Jeesuksen veressä on ainut turvapaikka. Ja se turvapaikka on täydellinen. Ja sä voit ylistää, vaikka olisit missä vankilassa.
tai missä tahansa, niin aina Jeesus on yhtä ylistettävä. Hän on aina samanlainen. Halleluja. Halleluja. Pyhän ilmapiiriin. Halleluja. Jumalan kirkkauden läsnäolo saavutaan. Pyhän ilmapiiriin nyt saavutaan. Enkeleitä tiedä meitä tulee katsomaan ylistyksensä. Ollaan tässä rukouksessa Jeesuksen nimessä ja palvotaan Herraa. Ja tänne on tullut valtavasti rukousaiheita ja kiitosaiheitakin. Onko Herra vastannut rukouksiin? Halleluja Jeesuksen nimessä. Kohta rukoillaan sairaiden puolesta ja sitä, mitä Herra on tehnyt ja mitä hän tekee. Nyt Jeesus on tullut sitä varten tekemään tyhjäksi kaikki perkeleen teot. Jeesuksen nimessä ja veressä. Halleluja. Ja tuutko sä Aimo Piippola nyt tänne, missä se on siellä? Joo, se on nopea mies. Joo. Mitä tapahtuu, kun rukoiltiin sun puolesta? Joo, tuossa päiväkokouksessa
kokouksen jälkeen, kun rukoiltiin tuossa, ja mulla on ollut aika heikko kuulo. Eli kaksi ensimmäistä kokousta, kun olin täällä, niin en tahtonut tämän kuulolaitteen kanssa kunnolla saada selvää puheesta. Mutta niin viime kokouksessa minä huomaan, että minä panen kokkeeksi tämän kuulolaitteen tuonne taskuun. Ja kuulin kaikki puheet, mitä täällä puhuttiin, aivan selvästi. Ja sitten vielä erikoista. Kun ylistyslauluja kun lauloin, niin kun mulla oli tämä kuulolaite korvassa, minä tahtonut omaa äänestä saada selvää. Mutta kun minä pistin sen taskuun, niin minä kuulin paremmin oman äänen. Halleluja. Ja sitten vielä, minun vaimo oli tässä ennen kokousta, oli rukoiltavana ja silloin oli olkapäässä kipua. Niin Liisi sanoi, että kipu lähti. Halleluja. Amen. Halleluja. Kiitos Herralle. Joo, sen verran sanon, että ei vielä 100-prosenttisesti ole kuulu parantunut, mutta minä uskon siihen, että Herra vielä parantaa. Amen. Enämpi. Joo. 100-prosenttisesti. Amen. Amen. Jeesuksen nimessä. Amen. Halleluja. Amen. Halleluja. Mitä Herra puhuu? Taino, ole hyvä. Silloin kun rukoiltiin, tai tuossa sairasten puolesta, niin mä näin näyssä vasen sormi, tässä nimetön sormi, niin tässä ihan päässä kynnen päällä oli pyhä henki todella voimallisesti. Ja Herra koskettaa ja hän parantaa. Onpa sitten täällä tai katsomossa, mutta kiitos Herralle. Halleluja. Halleluja. Täällä on tullut rukouspyyntöjä. Ja oikeastaan kiitos aihe, että Jumala on nostanut rajaseutupapit Suomen ja Venäjän puolella rukoilemaan rajan puolesta. Ja nyt me yhdymme tähän rukoukseen. Rukoilemme itärajan puolesta, pohjoisrajan ja länsirajan puolesta. Halleluja. Ja kyllä se eteelläkin on vartioitu. Jeesuksen nimessä, halleluja. Kuka haluaa rukoilla? Rukoillaan nyt näitä rajojen puolesta. Erikoisesti Pyhä Henki on niin kehottanut siihen. Rukoilemaan rajojen puolesta. Jeesus soille tulee rukoilla. Jeesuksen nimessä. Mä uskon, että täällä on monia enkeleitä Jumala lähettänyt suojelemaan. Ja me tulee rukoilla jatkuvasti rajoja ja naapurimaitten puolesta. Jeesuksen nimessä. Ole hyvä. Joo, Herra, me kiitetään siitä, että sä olet antanut, Herra, jokaiselle kansalle oman paikan ja sä oot antanut rajat. Sä oot antanut rajat ja sä oot antanut ne turvaksi jokaiselle kansalle. Ja Herra, me kiitetään meidän naapureista, me kiitetään idästä ja me kiitetään lännestä, me kiitetään etelästä ja me kiitetään pohjoisesta. Herra, me pyydetään sitä, että siunaa ja varjele meidän rajat. Herra, siunaa ja varjele meidän rajat. Me ei hyväksytä sitä, että meidän rajoja rikotaan. Me halutaan, että meidän rajoja kunnioitetaan. Niin kuin sinä olet ne antanut, Herra. Ei väkisin, eikä pakolla, eikä minkään jumalattoman lain varjolla. Vaan Herra, me pyydetään sitä, että me saadaan pitää se omaisuus, minkä sä olet meille uskonut. Ja me kiitetään siitä, että sä olet sen meille sen tähden uskonut, että sä olet valinnut meidät kansaksi, joka vie evankeliumia eteenpäin, joka ilman suuntaa. Herra, me pyydetään sitä, että sinun läsnäolosi tulee niin valtavana voimana meidän keskuuteen ja pian siitä saa kuulla sekä itä että länsi, sekä etelä että pohjoinen. On olemassa Jumala, elävä Jumala, joka kuulee rukoukset ja joka suojelee, varjelee, pelastaa. Halleluja. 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 Kiitos.
Sitten rukoillaan näiden sairaiden puolesta. Täällä on uupumusta sairauden takia, lepoa ja rauhaa. Sitten on esirukouspyyntö perheen puolesta, isä, äiti ja lapsi, fyysistä ja psyykkistä sairautta on tässä. Ja täällä on kiitos mahtavasta juhlasta ja pyytää rukousta, silmät, sydän, selkä, sairaudet Jeesuksen nimessä ja ihon puolesta. Syöpää, sydänsairauksia Jeesuksen nimessä. Kaikki sairaudet, Jumalan, Jeesuksella on auktoriteetti. Amen. Hänen auktoriteetin alla kaikkien sairauksien pitää väistyä Herran nimessä. Ja tulla Jumalan voima, sillä Herrasta lähtee voima, joka parantaa sairaat, halleluja. Ja sinä, joka olet siellä kotikatsomossa, katso Jeesukseen, nosta kätesi Herran Jeesuksen puoleen. Hän on ylös noussut, ja se henki, joka herätti Jeesuksen haudasta, tekee eläväksi sinun kuolevaisen ruumiisi Jeesuksen nimessä. Minä pyydän, että Jumalan hengen voima koskettaa nyt monia sairaita, Herra, täällä ja siellä katsomoissa. Ja nämä kaikki rukouspyynnöt, mitä on tullut, Herra, anna Jumalan voima mennä läpi, halleluja. Jumalan voima virta mennä läpi, Herran nimessä. Ja sairaudet vain sen sulavat pois. Jumalan voimasta ne lähtevät, halleluja. Ei ole sellaista sairautta, jota Jeesus ei voisi parantaa. Sillä hän tuli tekemään tyhjäksi kaikki perkeleen teot. Hän tuli parantamaan kaikki raihnaisuudet, sielun, psyykkeen sairaudet, fyysiset sairaudet. Kaikki on alistettu Kristuksen auktoriteetin alle, hallelujaa. Ja pyydistämme, Herra, sinun nimeä, että sinun parantava voima liikkuu koko Suomen yllä, Suomen kodeissa, Suomen seurakunnissa, rukouspiireissä, jossa huudetaan avuksi Herran nimeä Jeesuksen nimessä. Näet nämä hätähuudot tullut monilta. Hätähuuto, Jeesus auta. Ja Jeesus auttaa, halleluja. Hän on auttava Jumala. Hän tuli sitä varten, että hän auttaa ihmistä. Oi Jeesuksen nimessä. Tule Jumalan kirkkauden henki, voiman ja väkevyyden henki, armon henki, halleluja. Jeesuksen nimessä veressä. Ylistys erä sinulle. Ja tulkaa kaikki vielä, lasketaan kädet näitä päälle. Ei ole ehtinyt kaikkia lukemaan, mutta Jeesus on lukenut nämä. Herra tietää nämä, halleluja. Herran nimessä. Kiitos, Herra, että me saadaan rukoilla, Herra, näiden puolesta. Jeesus, näiden rukousaiheiden ja Herra, niin kuin sinä paransit minut epilepsiasta yli 30 vuotta sitten, Herra. Uskon rukouksella, Herra. Kiitos, että tänään nyt on aika, Herra. Nyt on sinun aikasi, Herra. Kiitos, että sinä tahdot parantaa, Herra. Ja me kiittäen tuodaan nämä sinun eteesi, Herra, että me kuullaan hyviä uutisia tästä eteenpäin. Me kuullaan hyviä uutisia, Herra, mitä sinä olet tehnyt. Että sinä olet parantanut, sinä olet koskettanut, Herra. Me emme pysty ketään parantamaan, mutta Herra, me kiinnitämme. Me uskomme uskon alkajaan ja ylläpitäjään, Herra. Ja usko, jonka Jeesus vaikuttaa, Herra, niin parantaa sairaa Jeesuksen nimessä ja kaikkinaisista asioista, Herra. Kiitos, Herra, totisesti. Ole ylistetty, Herra, että me saamme kiittää sinua. Me kiitämme ja ylistämme, Herra, mitä sinä teet totisesti. Sinä olet niin suuri, Herra. Sinä olet niin pyhä, Herra. Sinä olet niin kirkas, että sinun kirkkaudessasi, Herra, sinun läsnäolossasi, Herra, parantuminen tapahtuu, Herra. Tapahtuu ihmeellisiä asioita. Ihmiset uudistuvat, Herra. Löytävät toisensa, Herra. Ihmissuhteet paranevat, Herra. Avioliitot korjaantuvat. Lapset saavat tulla isän ja äidin luokse, Herra. Herra, kiitos. Sinä pelastat ja vedät omaasi, Herra. Herra, jotka ovat eksyneet sinun teiltäsi, Herra, takaisin sinun luoksesi. Kiitos, että luopiot saavat uudistua, Herra, sinun voimassasi. Sinun läsnäolossasi, Herra. Me kiitämme siitä, Herra, mitä sinä teet, Herra. Sinä liikut tämän maan yllä, Herra. Sinä näet ne rukoilijat, Herra, ympäri Suomea, jotka ovat nousseet rukoilemaan, Herra. Vartio
paikalle, Herra, sinun eteesi ja huutamaan, että auta sinä, Herra, auta sinä, Jeesus Kristus, ja totisesti sinä kuulet, Herra. Kiitos, Herra, sinä kuuntelet tarkasti, mitä me huudamme, mitä me puhumme sinulle, Herra. Kuule meidän ylistyksemme, me palvomme, Herra, enkelien kanssa sinua elävää Jumalaa. Me halutaan vielä siunata, Herra, ne rajapapit. Herra, me kiitämme siitä, että sinä olet heidän kanssaan. Ja sinä annat heille voiman, voitelun ja viisauden, kun he rukoilevat tuolla rajatyössä. Ja Herra, anna erityinen virtaus, hengen virtaus näille raja-alueille joka puolelle. Ja Isä, me rukoilemme myös sotilaspastoreiden puolesta. Me rukoilemme tuonne nuorten maailmaan, jotka ovat varuskunnissa, erityistä hengenliikennintää. Herra, kiitos, että me saamme siunata myös sotilaspastoreita väkevällä voimalla ja siunaa. Kiitos, Herra, mitä sinä teet. Me oikein pyydämme, että jokaiselle kasarmille lasket siunaavan kätesi. Kiitos, kiitos, kiitos. Kiitos, kiitos. Tulkoon heistä Jumalan nuori sotaväki Jumalan kunniaksi. Amen. Seppo sanoi, että hän taitaa olla parantunut. Amen. Joo. Muistatte varmaan vuosi sitten, mä olin täällä todistamassa. Silloin mä parannuin syövästä. Mulla ei ole mitään ollut sen jälkeen. Reilu kuukausi sitten mä olin sairaalassa sydämeni takia. Nyt mä olen 10 tuntia täällä, mulla ei ole mitään vaivoja. Kiitos Herralle. Amen. Herra on paras. Herra on paras sydänspesialisti. Halleluja. Hän, joka on sydämen luonut, hän voi sen parantaa. Jeesuksen nimessä. Joo. Kiitos Herralle. Ihana näky. Jonkun jalkaterä. Varpaat kaikki ympäröity Jumalan kirkkaudella. Kiitos Jeesus. Kiitos. Amen. Halleluja. Olkaa rukouksen hengessä vaan ja siunataan Suomen kansaa. Monet sairastaa, mutta Jeesus on tullut parantamaan. Halleluja. Nyt kun tämä terveyshuoltokaan ei aina pelaa, niin Jeesuksen vastaanotto on auki. Halleluja. Herra pelaa. Herran parantava voima pelaa. Halleluja. Voimallinen parantamaan yhä enemmän sairaita. Jeesuksen nimessä ja veressä. Amen. Halleluja. Halleluja. Ja tässä valmistaudumme kuuntelemaan Tuijan jatkoa, Herra. Ensimmäisen osan jatkoa tai mitä Tuijan sydämellä sitten onkin. Ja ollaan rukouksessa siellä, että Tuija saa puhua ne sanat, mitkä Herra hänen sydämelle antaa. Anokaa mitä ikinä tahdotte, sanoi Jeesus. Jos minun sanani pysyvät teissä ja te pysytte minussa, niin anokaa mitä ikinä tahdotte ja te saatte sen. Yhdessä kokouksessa hiljattain laulettiin tätä ja veli totesi sitä laulun jälkeen, että tämä on ihan raamatullinen laulu. Tai ei se ole pelkästään raamatullinen, se teksti on suoraan raamatusta. Se on teksti, joka on tullut suoraan Jeesuksen suusta lupauksena sinulle. Ano mitä ikinä tahdot ja sä saat sen, kun hänen sanansa pysyvät sinussa ja sinä pysyt hänessä. Anokaa mitä ikinä tahdotte. Ja te saatte sen. Anokaa, mitä ikinä tahdotte. Ja te saatte sen. Anokaa, mitä ikinä tahdotte. Ja te saatte sen. Anokaa, mitä ikinä tahdotte. Ja te saatte sen. Jos minun sanani pysyvät teissä ja te pysytte minussa, niin anokaa, mitä ikinä tahdotte ja te saatte sen. Anokaa, mitä ikinä tahdotte ja te saatte sen. Anokaa, mitä ikinä tahdotte. Ja te saatte sen. Anokaa, mitä ikinä tahdotte. Ja te saatte sen. Jos minun sanani pysyvät teissä ja te pysytte minussa. Niin anokaa, mitä ikinä tahdotte. Ja te saatte sen. Halleluja. Anokaa, mitä ikinä tahdotte,
ja te saatte sen, jos minun sanani pysyvät teissä ja te pysytte minussa. Niin anokaa, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Anokaa, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Syntien anteeksi saaminen, ruumiin parantuminen, huolenpito taivallinen, rakkaus Kristuksen. Huolenpito joka päivä, käsi Jeesuksen kädessä. Ano, niin sulle annetaan. Taivaasta kaikki, mitä tarvitset vaan. Anokaa, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Anokaa, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Jos minun sanani pysyvät teissä, ja te pysytte minussa. Niin anokaa, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen, hallelujaa. Anokaa, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Hallelujaa. Vielä vähän. Shalom. Ja oikein lämmin kiitos, kun on saanut olla täällä koko pitkän päivän teidän kanssanne ja kokemassa sitä armoa ja rakkautta, mikä Jumalasta meille virtaa. Mä ajattelin, että mä nyt illalla alkaa olla porukka pikkusyövän väsynyt ja tarvitaan semmoista hengellistä virkistystä Jumalan sanasta ja todistuksen sanasta, niin mä ajattelin, että mä tuon teille vähän terveisiä Jerusalemista ja Israelista ja Lehtimajan juhliltakin, koska Jumala on täällä tehnyt sielläkin suuria tekoja. On ihmeellistä nousta ylös Jerusalemiin. On ihmeellistä nousta paikalle katsomaan Jumalan näköala paikalta, mitä näkyy etelässä, pohjoisessa, idässä ja lännessä. Kun kansakunnat nousevat tuonne Jumalan kaupunkiin ja maahan ja tulemme yhdessä niin kuin jotenkin katselemaan sitä, mitä nyt hengen maailmassa tapahtuu, kuulemaan, kokemaan, aistimaan. Ja täytyy sanoa, että mä voin tuoda kyllä ihan rasvasia ja hyviä terveisiä ja hunajalla päällystettyjä ja sieltä maidon ja hunajan maasta. Herra on hyvä ja hän on uskollinen ja hän ilmestyy aina omilleensa, kun me anomme. Ja täytyy sanoa sekin vielä, että suosittelen kyllä näitä Israelin matkoja ja Lehtimaajalla matkoja, koska kyllä ne on ollut elämää muuttavia matkoja ja hengellisiä kasvun matkoja, että aina niin kuin tapahtuu jotain, joskus kivun kautta ja joskus ihan ilon kautta, mutta semmoinen siunaus. No, täällä juhlillakin on mainostettu sitä Hebridien saarten kirjaa, niin minun matkani alkoi sillä tavalla, että me olimme muutaman yön Tel Avivissa, koska kansakunnat kokoontuivat sinne ja meillä oli uudenlainen matkareitti. Eli me menimmekin tällä kertaa aluksi Galileaan. Ja siellä olikin avajaisjuhlat Jeesuksen kotikaupungissa, Kapernaumissa, missä hän paljon toimia teki. Meillä oli sellainen matka. Mutta meidän juhlamatkamme alkoi jo siitä, kun me menimme Pyhälle maalle. Ja olimme Tel Avivissa. Ja meidän hotellin katolle menimme ystäväni kanssa, että me haluaisimme siunata Tel Avivia, koska sieltä katolta näkee hyvin tuon suuren kaupungin, tuon syntisenkin kaupungin, joka tarvitsee Messiasta. Ja kun me rupesimme rukoilemaan siinä ihan huomaamatta, siellä oli nimittäin uima-allas ja siellä ihmiset ottamassa aurinkoa, niin me hiljaa siinä kielillä rukoilimme ja siunasimme. Niin tiedätkö, yhtäkkiä pomppaa siitä aurinkotuolista eräs nainen. Joo. Minäkin haluan tulla rukoilemaan teidän kanssanne. Ja hän oli uskovainen sisko ja hän oli Hebridien saarelta. Ja mä koin sen niin siunauksena, että mä sain tämän siskon kanssa keskustella ja rukoilla. No sitten me jatkoimme yhdessä rukousta. Ja siihen pomppasi saksalainen nainen. Oho, täällä rukoillaan. Minä olisin halunnut mennä tänään tuonne rukoustorniin, mutta se oli kiinni, kun oli sapatti ja tämä iso juhla, niin he ovat muualla rukoilemassa ja palvelemassa. Mutta mehän voimme olla nyt täällä hotellissa
katolla rukoustornissa. Ja me jatkoimme 4 naista siellä rukoustorni kokoontumista, mikä Jumala oli järjestänyt. No mitä sitten tapahtui? Siihen pölähti turkkilainen mies, joka ei osannut yhtään yhteistä kieltä, mutta hän sanoi, että hän tunnistaa tuon hengen. Ja sitten tämä, hän asui Saksassa ja sitten tämä saksalainen alkoi tulkata tätä turkkilaista meille. Ja hän sanoi, että me olemme siirtymässä perheiden parantumiseen ja me olemme siirtymässä kansakuntien parantumiseen. Hän koki sellaista siunausta siinä rukoushetkessä, että tulee todella siunata kansoja ja perheitä, että Jumala haluaa parantaa. Ja näin se lähti mukavasti käyntiin tuo viikko. Ja mä ihan muutaman helmen haluan kertoa teille. Me olemme tähän asti järjestäneet lehtimajajuhlien aloitusjuhlat siellä Enkelin erämaassa, mutta sinne on ruvennut tulemaan maanvajoamia ja sitten muutenkin Jumalan aika oli siirtyä. Ajatelkaa näitä asioita, mikä on 40 vuotta raamatullisesti. Se on aina muutos ja vaihtuu toiseen. Ja kun Israelin kansa oli ollut 40 vuotta erämaassa, sitten pääsi se porukka, jonka aika oli päästä, joissa oli se sama henki kuin Joosuassa ja Kaalebissa, he pääsivät luvattuun maahan. Ja se oli tämän vuoden lehtimajojen juhlien teema, lupausten maa. Ja kun me olemme itsenäisyyspäivässä, niin tiedätkö, on suurta olla suomalainen ja tällaisessa maassa syntynyt ja elää, mutta vielä on suurempi maa, se maa, jonka Jumala on meille luvannut. Ja hän haluaa, että me siunaamme täältä pohjoisestakin tuota maata ja Jumalan pyhiä suunnitelmia. Ja nyt sitten, kun ajatellaan myös sitä, kun Jeesus rukoili erämaassa. Hän rukoili 40 vuorokautta ja hän joutui kokemaan vihollisen kiusaamista ja hän joutui sellaiseen testiin, mutta Raamattu kertoo, että sen jälkeen hän lähti Jumalan voimassa Galileaan, pakanoiden Galileaan. Ja René Terra Nova, tämä brasilialainen apostoli, oli siellä avajaisillassa puhumassa. Hän oli vuoden valmistanut sydäntään ja sanomaansa, minkä hän tuo kansakunnille, koska siellä myös aina menee median kautta nämä lähetykset ympäri maailmaa. Ja Jumala yhdistää tällä tavalla ihmisiä toisiinsa siellä juhlien aikana suureksi Jumalan perheeksi, joka rakastaa Israelia. Ja siellä on myös messiaaniset ja arabikristityt yhdessä. Ja se on jotenkin semmoinen esimakua siitä, mitä eräänä päivänä on Jumalan taivaassa, kun kaikista kansoista, kieliryhmistä, heimoista me olemme yhtä meidän messiamme edessä. Ja hän toi sanoman, että ajattelimmeko sitä, että nyt nämä juhlat eivät ole enää erämaassa. Nyt on oltu yli 40 vuotta erämaassa, mutta nyt oli aika siirtyä Galileaan. Ja siellä kun me ylistimme Galilean järven rannalla, niin yhtäkkiä mä koin sellaisen siunauksen henkilökohtaisestikin, joka muistuttaa meitä jokaista, miksi kannattaa rukoilla. No kun Jumala vastaa rukouksiin yksinkertaisesti. Jos me ei rukoilla, niin ei meillä ole, mutta kun me anomme, niin me saamme ennemmin tai myöhemmin. 12 vuotta aikaisemmin minä olin ollut vapaaehtoistyössä siellä Kolanilla, Katrinin kaupungissa. Ja sitten kävi semmoisina päivinä, kun mulla ei ollut tarpeeksi töitä, niin ajelin sinne Porjaan ja olin Kalervo Syvännön raamattotyössä sitten aina silloin tällöin mukana. Ja Kalervo vei meitä sapattina katsomaan raamatun paikkoja ja hän jakoi sellaisen rukousaiheen meille. Rukoilkaa, että tuollainen samanlainen pyhän hengen liikehdintä tulisi Galileaan, mitä oli silloin, kun Jeesus tuli erämaasta. Ja kaikista eniten tapahtui ihmeitä ja merkkeitä ja sairaita parani siellä Galileassa. Ja yhtäkkiä tajusin sen, että hei, nyt Jumala on vastannut tähän rukoukseen. Me olemme Galileassa, me olemme Kinneretin rannalla ja samaan lailla siellä kaikuu julistus koko Galilean alueelle. Tuo järvi antaa mahtavan kaikupohjan, ne vuoret nostavat sieltä ympäristöstä tuon äänen ja Galilea kuuli jälleen, että Jeesus elää ja Jeesuksella on hyvä tahto myös tuota aluetta kohtaan. Ja René Terra Nova avasi tämän näyn meidän silmämme eteen ja minä kiitin Jumalaa, emme me turhaan olleet rukoilleet, että Galileaan laskeutuisi pyhän hengen siunaus. Ja se laskeutui 2 iltana, kun me olimme siellä esirukouksessa ylistämässä, kuuntelemassa tuoretta taivaan sanomaa. Sellaista, että ei ollut kuiva kokous, kun oli tuoretta, elävää sanaa, minkä Jumala antoi. Siinä on elämän henki ja se sytyttää ja resonoi meidän hengessämme, kun Jumala vaikuttaa sen. Ja sitten koin vielä senkin, että
oli jotenkin mahtavaa olla siellä kokemassa kansakuntien kanssa yhdessä jälleen tuota siunausta. Se on muuten ihmeellistä, että kun ihminen on uudesti syntynyt ja Pyhä Henki tulee meidän henkeemme, niin me olemme yhtä. Vaikka ihan niin kuin olisi koskaan ennen jotain ihmistä tuntenut, niin yhtäkkiä tuntuu, että mä olen ikäni tuntenut tämän. Koska se on samasta hengestä synnytynyt ja me ollaan samaa perhettä. Ja se on valtavaa rikkautta, kun saa kokea tällaista siunausta. Jumala yhdistää tällä hetkellä voimallisesti uskovia kansakunnista toiseen. Ja tuo paikka, minkä Jumala valitsi tänä vuonna tällaiseen ilmestymiseen siellä Kinneretin rannalla, niin liittyi myös siihen aikaan, kun Jeesus vaelsi tuolla ja teki niitä ihmeellisiä tekoja. Niin se oli pakanoiden Galilea. Niin Rene Terranova kertoi, että se oli sen ajan Instagram tai Facebook. Se levisi sieltä joka puolelle. Ei se ollut sattumaa, että Jeesus valitsi juuri tuon paikan, koska siellä kulki Syyriasta väkeä, Jordaniasta väkeä ja varmaan oli roomalaisia siellä ja niin poispäin. Niin oli erilaisia ihmisiä ja jokainen pystyi todistamaan sen, minkä he olivat nähneet ja kuulleet. Ja se vain levisi se sanoma Jeesuksesta sieltä joka puolelle. Ihan tännekin Itä-Suomeen tai tuonne minä olen Kainuusta, niin tuonne mä olen sanonutkin, että voi kerta kaikkea, jos evankeliumi olisi tullut Kainuuseen, niin minkälainen tapaus minäkin olisin tänä päivänä. Ja olisinko mä edes elossa enää tällä luonteellani, kun minkälainen olisin ilman Messiasta, joka varjelee ja ohjaa oikealle tielle nimen. Tähän. Kiitos Jumalalle, että evankeliumi tuli Jerusalemista tänne Pohjois-Karjalan näille vilkkaille ihmisillekin, että heilläkin on mahdollisuus elää Herran kanssa, eikä elää pimeydessä. Ja samaa tuonne Kainuuseen ja Lappiin ja koko Suomelle me Suome tämän siunauksen. Se ei lopu, vaikka siitä antaa muille. Mutta sitten siellä puhui toisena iltana, se oli semmoinen kansojen ilta. Oli Suomesta, sieltä Lapista, Kittilästä, Saila laulamassa Lassen kanssa, Heikkilä soitteli ja Saila lauloi. Oli Suomi toinen ääripää ja toinen ääripää Fidschin saaret, sieltä Tyynen valtameren saarelta, oli kansojen ilta. Ja Fidschin pastori muistutti meitä, että meidän tulee nyt jättää jotain taaksemme, jos haluamme astua uuteen. Se oli aivan semmoinen kutsuhuuto kansoille, jättäkää jo taakse mennyt, joka raskauttaa ja hidastaa matkan tekoa. Ja astukaa jo siihen uuteen vaiheeseen, minkä Jumala on valmistanut teitä varten. Ja meidän ryhmässä, minä olin pussi numero 5:ssa, hyvin erikoisessa kansainvälisessä ryhmässä. Meillä oli Uzbekistanista ja Hollannista ja Ruotsista ja Suomesta ja Samoan saarilta ja Ranskasta ystäviä ja niin poispäin. Se oli ihana ryhmä. Oli ihana kokea semmoista, miten me sulauduimme yhteen tuon viikon aikana. Ja mä kyllä niin tykästyin tähän uuteen sukupolveen. Samoan saarilta nuorten ryhmä. Ne ei ollut koskaan käynyt kotikylänsä ulkopuolella. Lähetysjärjestö ja lähetystyöntekijä olivat järjestäneet heille passit. Ja olivat järjestäneet heille mahdollisuuden lähteä Jerusalemiin. Ja kuulkaan, oli niin puhdas sydämisiä nuoria. Ylistivät Jumalaa. Ja heillä oli ensin rakkaus. Tuo saari on nuori. Se on vasta 55 vuotta sitten itsenäistynyt. Ja siinä oli yksi semmoinen poika, joka oli ihan minun pojan, aikuisen pojan näköinen. Ja mä tietysti heti äidillisesti tykästyin siihen poikaan tosi paljon. Hänen nimi oli Tolulima. Ja se jäi mieleen, kun ne oli vähän suomalaisia sanoja. Mutta se tarkoitti 35. Hän oli syntynyt sen Samoan saaren 35-vuotis itsenäisyyspäivänä. Ja äiti oli antanut hänelle tämmöisen nimen, että 35. Hän hyvin kunnialla kantoi sen, itsenäisyys on tärkeä asia. Vain 55 vuotta oli heillä ollut itsenäisyys. Ja kun he lauloivat, niin minä aistin sen, miten antautuneita ne oli. Ja senhän tähden Jumala oli vastannut heidän rukouksiinsa. Ja he olivat päässeet matkaan. Ja nämä kansojen yhteen tuleminen, se oli valtavaa siunausta. Mikä myös aina koskettaa noilla matkoilla, on arabikristityt ja juutalaiset ja se, että he palvelevat yhdessä. Erityisen vaikutuksen tänä vuonna puutarhahaudalla, Jeesuksen tyhjän haudan lähellä, meillä on aina ehtooliskokous, missä muistelemme sitä, mitä Jeesus on tehnyt ristillä meidän puolesta, mikä on kaiken tämän työn perusta. Niin siellä oli iranilaisia
nuoria poikia ylistämässä Jumalaa. Tiedätkö, jotain tapahtuu Lähi-idässä. Jotain tapahtuu Egyptissä ja muinaisen Assyrian alueella ja Israel kukoistaa keskellä. Jumalalla on tulossa valtatie niin kuin kirjoitettu on ja tuon alueen kristityt ovat liittyneet yhteiseen rukouslinjaan Jesaja 19 valtatien puolesta esirukouksen. He toimivat ja rukoilevat yhdessä. Sain tutustua egyptiläisiin siskoihin ja meillä oli niin ihana, kun he olivat tuossa liikkeessä. Mä kerron, että mä oon jo pari vuotta rukoillut myös, että se koskettaa sydäntäni, mitä Jumala tekee siellä. Ja sitten sain tutustua myös siellä, tai kuulla häntä, tällaista lähetystyöntekijää, joka oli ollut Turkissa pitkään lähettinä, ja hän joutui uskonsa takia vankilaan siellä. Ja myös hänen vaimonsa. Vaimo vapautettiin 2 viikon päästä, ja hänelle annettiin kehoitus poistua maasta, mutta vaimo ei voinut jättää miestään yksin, koska hän oli ollut 2 viikkoa sen maan vankilassa, niin hän niin kuin ymmärsi, että ei se tule toimimaan, että hän poistuisi maasta ja jättäisi miehensä yksin. Ja niin hän jäi esirukoilemaan miehensä puolesta. Ja se mies kertoi niin liikuttavan asian, että se panee todella pienelle paikalle. Hän toi kärsivän seurakunnan äänen tuon kaiken keskellä. Hän sanoi, että hän oli ainut kristitty välillä 30 muslimin kanssa samassa sellissä. Ja ei ollut helppoa, hän ei kaikkia halunnut avata, mutta hän sanoi, että tuo vankila-aika, hän murtui henkisesti, hengellisesti ja myös fyysisesti, terveys meni. Hän joutui kokemaan niin kovia ja sanoi, että Jumalan läsnäolo poistui, hän ei enää tunnistanut sitä ja hän oli luullut, että jos joutuu tällaisiin vaikeuksiin, niin Herran läsnäolo on koko ajan, mutta kun se väistyi, niin se oli kipeä asia. 2 vuotta hän oli ollut jo vankilassa, hän oli saanut 3 elinkautista vankeutta ja sitten yhtenä päivänä vaan tapahtui se, että henki hänen hengessään sanoi ääneen, Jeesus, minä rakastan sinua. Ja silloin alkoi tapahtua muutos ja hän sanoi, että tämä oli hänen uskon testi, onko hän oikeasti palvellut puhtailla motiveilla vai mikä on ollut se vaikutin missäkin. Hän kävi hyvin syvää luotavan tällaisen pimeän vaiheen lävitse. Ja sen jälkeen hän sanoi, että hän on ymmärtänyt, että Jumalalla on paljon palvelijoita, mutta aivan liian vähän, joiden sielu rakastaa Jeesusta. Ja hän haastoi meitä rakastamaan Jeesusta. Ja se oli niin kuin avain uudenlaiseen siunaukseen ja läheisyyteen Messiaamme kanssa. Ja se on taas avain siihen kirkkauteen ja kirkkauden voimaan, missä voi tapahtua nämä asiat. Että me voisimme katsoa, niin kuin eräs suomalainen pastori sanoi, kuinka lähelle ristin Herra. Me voimme pienen elämämme aikana mennä, eikä niin, että kuinka lähellä me voimme uskovana elää lähellä maailman rajaa. Siinä on se tietty välimaasto, millä me voimme seilata, mutta Jumala kutsui, mitä voi tapahtua, mitä lähempänä elät Herraa Jeesusta Kristusta. Semmoinen tärkeä asia myös siellä avautui, kun nuoren sukupolven voittaminen. Norjasta oli Love Song ylistysryhmä ja heidän pastori, joka teki nuorten työtä, Jumala oli havahduttanut hänet tosi voimakkaasti siihen, että nyt täytyy kääntää katse uuden sukupolven puoleen. Ja hän sanoi, että nyt jo 12-vuotiaiden puoleen, muuten se on myöhäistä. Ja ottaa heidät mukaan ja antaa heidän palvella Jumalaa. Ja sitä kautta he varustautuvat ja heistä tulee uuden sukupolven, oman sukupolvensa voittajia. Ja hän vei heitä lähetyskentille mukaan ja alkoi harjaannuttaa heitä ja hän huomasi, että se lapsen kaltainen usko, kun se aktivoitui, niin Jumala ilmestyi monta kertaa siellä katutyössä ja muussa näiden nuorukaisten kautta. Ja he innostuivat Jeesuksesta. Ja se oli liikehdintä, jota kansat tulevat tarvitsemaan. Ja länsimaat tarvitsevat tällaisen muutosarmon. Suomi tarvitsee muutosarmon, että tulee liikehdintä, rakkauden liikehdintä, uusi sukupolvi. Antaa niitä mennä meidän ohi, eikö niin? Vielä ottakoon sen, mitä meillä on antaa heille, antaa heidän mennä vielä pitemmälle, että Herran henki oikein valtaisi tuon uuden sukupolven. Se on älyttömän tärkeä esirukousaihe nyt, kun rukouskonferenssissa olemme. Sitten on tärkeää myös nähdä, mä katson, kun mä en aina ajantaju menee, kun on iankaikkisuus aikataulu itsellä, niin onko mulla vielä minuutteja jäljellä täällä armoaika? On. Onko montakin? 2 minuuttia. Nyt täytyy valita, miten käyttää nämä tärkeästi. 2 minuuttia.
Okei, mä puhun vähän rukouksesta tähän loppuun. Miten tärkeää on tämä esirukous, että se jää vielä meidän elämäämme henkeemme? Minä todistin teille Jumalan suurista teoista ja minä olin silminnäkijä todistaja siellä. Luukaskin oli silminnäkijä todistaja, hän kertoi Jumalan suurista teoista. On ihana olla silminnäkijä todistaja. Mä oon muuten aina pyytänyt jo sieltä nuoruudestani asti, että Jumala, anna minun olla mukana siinä, mitä sinä tulet tekemään vielä näissä ajoissa. Että mä en vaan menisi ohi se herätyksen juna ja nämä asiat. Mä haluan olla mukana siinä Pyhän Hengen liikehdinnässä. Ja se, että meidän tulee yhdistää seurakunnat ja nuoret Israeliin. Siinä on myös se salaisuus tähän liikehdintään. Jeesus nousi varhain aamulla ja hän etsi Herran kasvoja ja Jumala kutsui häntä välillä yölläkin rukoilemaan. Danielin rukous vapautti kansakunnan ja toi pakkosiirtolaisuudet vapauteen. Rukous muuttaa meitä rukoilijoita ja totuus muuttaa meidän vaikuttimet rukoilla niitä asioita, mitkä ovat isän sydämellä. Perhe ja seurakunta ja yksilö on voimaton, jos ei hän löydä tätä rukouksen aarretta Herrassa Jeesus Kristuksessa. Rukoilla hengessä ja totuudessa Jumalan tahdon mukaisia, sillä avaimella avata niitä asioita, jotka vielä ovat lukkiintuneet. Me avaamme nyt rukouksella ovia, alueita, sydämiä, perheitä, erilaisia asioita. Jumala on uskonut tämän ihmeellisen lahjan meille ja me saamme olla rohkeita. Ester muutti lakeja paaston ja rukouksen kautta. Media Persiassa, mikä ei ollut kyllä helppo paikka, tehtiin pieniä lakimuutoksia, kun tämä kuningatar päätti paastota ja rukoilla. Musta tuntuu, että mekin voitaisiin vähän paastota ja rukoilla. Pieniä lakimuutoksia voitaisiin anoa vähän toiseen suuntaan. Elia siirteli pilviä. Ensin oli monta vuotta kuivaa, mutta sitten kun tuli aika, mies nöyrtyi ja pieni pilvi ensin nousi ja sitten tuli kiire. Rukous siirtelee hengen pilviä. Me voimme kutsua hengen sateita tänne Itä-Suomeen ja me voimme lähettää niitä länteen. Herra voi auttaa meitä näissä asioissa. Me voimme uskon rukouksella siirrellä. Ja seurakunnat kun rukoilivat yhdessä, niin alkoi kahleet tippua vankilassa Jumalan miehiltä ja ne alkoi vapautua palvelemaan. Ja kun me rukoilemme, niin tulee Jumalalle iloa, kun Jumalan pelastusteot tulevat näkyviin kansoissa ja kansat siunaavat Israelia. Ja Israel alkaa täyttämään lopun ajan näyttämön suurnäytöstä. Se on Israelille varattu loppunäytös. Rukous muuttaa hengellisen ilmapiirin myös Suomessa. Ja siksi me rukoilemme, että ilmapiiri muuttuu ja raikastuu ja tulee taivaalliseksi. Aamen. Rukous ja paasto voimallista. Nyt Mika Uusimäki tulee pitämään tukipuheen ja Mika tulee Kokkolasta niin kuin minäkin ja sen jälkeen ylistetään Herraa ja Jorma tulee sitten puhumaan. No niin, rauhaa kaikille. Jorma sanoi tuossa äsken, että Mika, muistathan sä, että seuraavana on sun vuoro, ja sitten sanoi, että puhu kaikki, mitä on mielessä. Ja mä nyt pyydän etukäteen anteeksi, mulla on annettu 4 minuuttia, että menee ehkä vähän yli. Nimittäin silloin, kun mä pyydettiin pitämään tämä tukipuhe, niin mulle tuli semmoinen yksi sana mieleen, nimittäin itsestäänselvyys, että monet asiat me pidetään niin kuin hirveän itsestäänselvinä, mutta oikeastihan ne ei ole sitä. Ja sitten kun nyt tässä, kun olen kuunnellut päivän mittaan näitä puheita, niin minun on tehnyt valtava vaikutus nämä tarinat ihmisistä, ketkä on niin kuin kokenut ne sodan ja muuta. Ja itse ajattelen, että ne on niitä näitä meidän nuoria, niin kuin tämän hetken nuoria, jotka joutuivat rintamalle ja jotka on käynyt nämä asiat läpi. Ja mä koen sitten, tai tajusin yhtäkkiä, kun istuin tuossa penkissä noiden Jorman sanojen jälkeen, että mehän ei ole rukoiltu niin kuin vanhempien sukupolvien puolesta ollenkaan. Ja jos teille sopii, niin mä rukoilen meidän vanhusten puolesta. Herra, kiitos siitä, että meillä on ollut tällaiset sukupolvet, jotka on niin kuin todella taistellut tämän maan puolesta. Ja Herra, mä haluan kiittää sinua aivan erityisesti siitä, minkä esimerkin ja mallin he ovat antaneet meille.
Ja sitten Jumala, sä tiedät, että monet heistä on näiden kärsimysten kautta niin kuin kouluttuneet rukoustaistelijoiksi ja esirukoilijoiksi. Ja isä, me tarvitaan uusi sukupolvi, niin mä rukoilen, että anna meille niitä uusia nuoria, ketkä voi ottaa näiden vanhempien sukupolvien viitan. Ja Herra, sä näet Suomen tilanteen tällä hetkellä, mikä se on vanhusten hoidossa ja muuta, niin Jumala, mä rukoilen ja pyydän sydämestäni, että anna meidän vanhusten saada kunnia-arvoinen kohtelu viimeisinä elinvuosinaan. Ja Herra, sä näet, miten paljon pelkoja liittyy siihen vanhuuteen, kun jäädään yksin ja tulee sairaudet ja tämä epävarmuus ja pelot ja muut. Niin Herra, sä oot sanonut niin monta kertaa Raamatussa, että älä pelkää, minä olen sinun kanssasi. Kaksi sanaa, älä pelkää. Niin Jumala, mä rukoilen, että jokainen vanhus, jokainen uskovainen vanhus voisi tässä hetkessä tarrautua niihin sanoihin ja kokea, että vaikka kaikki muut jättäisi ja vaikka olisi yksin siellä sairaalassa, niin sä oot heidän kanssaan ja sä et jätä ja sä et hylkää, vaan sä pidät heistä huolen. Isä, tätä me pyydetään seurakuntana sun nimessä. Aamen. Aamen. Ja nyt mennään sitten varsinaiseen asiaan, eli tukipuheeseen. Ensinnäkin iso kiitos Kiteen vapaaseurakunnalle siitä, että saadaan pitää tämä tilaisuus täällä. Ja tämä karjalainen vieraanvaraisuus on ihan mielettömän hieno ollut. Ja kiitos erityisesti Maria Pesoselle ja koko Pesosen perheelle ja tekniikalle, keittiölle ja niin edelleen. Tämä on ollut todella hieno tapa viettää yhdessä itsenäisyyspäivä. Ollaan varmaan kaikki samaa mieltä siitä. Joo. Ja sitten mä haluan myös kiittää TV7 siitä, että ollaan saatu semmoinen suosio niin kuin heidän silmissään, että tämä on kolmas lähetys, mitä Kolarin helluntaiseurakunta tai tämä rukousryhmä on saanut tänä vuonna niin kuin lähetysaikaa sieltä. Ja niin kuin tiedätte kaikki, niin tämä ei ole mikään ilmainen juttu, vaan se maksaa rahaa. Ja sen takia niin on tosi tärkeää, että se, että me niin kuin saadaan pitää itsenäisessä Suomessa, vapaassa Suomessa tämmöisiä tilaisuuksia, niin se on tärkeää, että me kaikki niin kuin osallistutaan siihen yhdessä sitten niihin kustannuksiin. Ja se, mitä mä oon itse huomannut niin kuin antamisesta, niin kyse ei ole siitä, että miten paljon annetaan, vaan se, että millä sydämellä annetaan, koska niistä pienistä puroista tulee se iso virta. Ja Jumalan matematiikka on sille erilaista kuin meidän, että siinä ensimmäisessä puheenvuorossa tämä niin kuin ensimmäinen puhuja sanoi, että hänelle on ollut psalmi 23 hirveän tärkeä. Ja siinä psalmissa 23han sanotaan, että minun maljani on ylitsevuotavainen. Ja tämä kuvaa niin kuin sitä Jumalan matematiikkaa, että jos me itse ajatellaan, että meillä on se tietty rahasumma ja me annetaan siitä jotain, niin se on niin kuin puuttuu sitten siitä. Mutta Jumala ei ajattele sillä tavalla. Hän voi itse järjestää ne rahat samalla tavalla kuin Jumala voisi varmasti ilman meidän rukouksiakin järjestää asiat. Mutta Jumala haluaa ottaa meidät mukaan rukoukseen. Jumala haluaa ottaa meidät mukaan antamiseen. Ja siihen, että kun me annetaan, niin hän haluaa, niin kuin, että se malja on ylitse vuotavainen. Siihen tulee lisää ja lisää. Ja tämä on niin kuin hirveän tärkeää. Ja nythän tämä talousjuttu täällä, se menee sillä tavalla, että nämä lähetykset, mitkä on katsottavissa, niin niistä vastaa TV7 ja Kolari helluntaiseurakunta. Ja sitten kun te annatte näitä lahjoituksia television kautta, niin sitten puolet näistä rahoista menee TV7:lle ja toinen puoli menee Kolarille. Ja siitä sitten maksetaan nämä kaikki kameraryhmät ja niin edelleen. Ja sitten mitä menee yli tästä Kolarin niin kuin rahapotista niin sanotusti, niin se menee eteenpäin. Ja aikaisemmissa näissä rukouskonferensseissa viime vuonna ja tänä vuonna on annettu näitä ylimeneviä rahoja tavoittamattomilla saarilla tehtyyn lähetystyöhön. No se tavoittamattomat saaret tarkoittaa lähinnä Indonesiaa ja sinne on pystytty palkkaamaan, kuvitelkaa, 8 lähetyssaarnaajaa. Ja se on ihan niin kuin siis ihme ja se on tällä ylimenevällä osuudella. Ja sen lisäksi ollaan oltu mukana näillä ylimenevillä rahoilla hankkimassa koulubussia Afrikkaan. Tuettu ukrainalaisia seurakuntia siis siellä Ukrainassa ja lähetetty rahaa
jotta ne ukrainalaiset voi nostaa ruokaa tai niille ostettu ruokaa. Ja 2 avustusrekkaa on mennyt sinne humanitaarista apua. Lisäksi on pystytty tukemaan Itä-Euroopan köyhiä seurakuntia ja romaneita. Eli kun annetaan, pienistä puroista tulee iso virta ja Jumala ei jää velkaa, että mä uskon, että kukaan meistäkään ei ollut puutteessa. Ja tätä samaa meillä on nyt mahdollisuus tehdä tänään. Nyt pitäisi sinne näytölle tulla sitten tukitietoja. Eli te voitte soittaa numeroon 0600 10177. Silloin te lahjoitatte 12 euroa, kun soitatte tähän numeroon. Eli 0600 10177. Ja jos te soitatte numeroon 0600 10170, te lahjoitatte 20 euroa. Eli 0600 10170, 20 euroa. Teillä on myös mahdollisuus antaa pankin kautta. Ja nyt ruudussa pitäisi näkyä tilitiedot. Ja silloin käytetään, sitten kun annatte pankin kautta, niin laittakaa tämä viite 1944. Silloin me tuetaan tätä Sydänkarjalan rukouskonferenssia ja TV7. Ja sitten 3. tapa lahjoittaa on tekstiviesti. Ja sitten tekstiviesti, lahjoitustiedot näette ruudussa. Ja nyt mä kerron teille äsken näistä aikaisemmista tukikohteista, millä niitä mitä ylijäävällä osuudella tuetaan, niin tänä vuonna, tai nyt tästä konferenssista, menee sitten se ylijäämä, ja me uskotaan, että se tulee ja menee, niin se menee nyt sitten ICEJ:n, eli Jerusalemin kansainvälisen kristillisen suurlähetystön Suomen osaston kautta tapahtuvaan eksodustyöhön. Amen. Ja niin kuin tiedätte, Raamatussa sanotaan, että Jumala siunaa ilosta antajaa, ja kyse ei ole määrästä, vaan se on sydämen asenne, koska pienistä puroista tulee se iso virta. Kiitos kaikille. Amen. Herralle antamiseen liittyy tämä laulu myöskin siihen, niin kuin moneen muunkin asiaan. Mä sain ensin melodian ja sitten sanan arrivederci. Se on Italia, mä ihmettelen, mikä juttu tää nyt on. Ja sitten yhtenä aamuna keskusteltiin Jaanan kanssa hengessä vaeltamisesta ja sitten tuli tää lopputeksti. Hallelujaa, nyt on uskovien aika. Pistä ne lihanteot pois ja alkaa vaeltaa edeltä valmistetussa teossa, jotka Jeesus vaikuttaa meissä. Hallelujaa. Arrivederci, hyvästi jää. Nyt jääkö maailma tää? Arrivederci, ikuisesti elän uutta elämää. Kirkas lähde, ian kaikki suute, aina kumpuaa. Yksin Jeesus pojanon sammuttaa. Arrivederci, hyvästi jää, entinen elämä. Lihan teho, hengen voima, kaikki kuolettaa. Kuljen teoissa nyt, jotka Jeesus eltä vaikuttaa. Joista Jeesus yksin kunnian myös saa. Arrivederci, hyvästi jää. Nyt jääkö maailma tää? Arrivederci, ikuisesti elän uutta elämää. Kirkas lähde, ian kaikki suuteen, aina kumpuaa. Yksin Jeesus pojanon sammuttaa. Arrivederci, hyvästi jää, entinen elämä. Lihan teho, hengen voima, kaikki kuolettaa. Kulje teoissa nyt, jotka Jeesus eltä valmistaa. Joista Jeesus yksin kunnian myös saa. Eikö niin, että tähän sopisi tuo
kätten taputus vallaa erinomaisesti. Hallelujaa. Arrivederci, hyvästi jää. Nyt jääköön maailma tää. Arrivederci, ikuisesti elän uutta elämää. Kirkas lähde, ian kaikki suhte, aina kumpuaa. Yksin Jeesus pojanon sammuttaa. Arrivederci, hyvästi jää, nyt entinen elämä. Lihan teho, hengen voimaan, kaikki kuolettaa. Kuljen teoissa nyt, jotka Jeesus eltä valmistaa. Joista Jeesus yksin kunnian myös saa. Kiitos Jeesus, halleluja, sinulle kunnia ylistys, aina iankaikkisesti, väkevä Jumala. Kiitos Jumala, että sinä olet ihmisen puolella. Jeesus, sinä tulit meitä ihmisiä pelastamaan ja auttamaan, halleluja, ja vapauttamaan vihollisen siteistä Jeesuksen nimessä veressä, halleluja. Haluan lyhyesti puhua katumusrukouksesta. Viime yönä herän vain yhden lauseen, joka tulee tästä Daavidin katumusrukouksesta, jossa hän sanoo, hän rukoilee, Daavid kuningas rukoili. Totuutta sinä, Jumala, tahdot salatuimpaan saakka. Totuutta sinä haluat. Halleluja. Te muistatte, kuinka Daavid teki salaa syntiä. Ja hän lankesi salasynteihin. Ja hänelle ei hälytyskellot soinut. Ja hän oli jäänyt pois taisteluista. Hän oli jäänyt vähän sinne, että mä vähän tässä vedän pientä lomaa. Kun olisi pitänyt mennä taisteluun. Ja silloin tuli vihollinen. Ja sokasi hänen mielensä ja silmänsä. Ja hän lankesi salasynteihin. Ja silloin, kun sä lankeet salasynteihin, niin silloin sä haluat peittää sen. Daavidkin yritti peittää. Tämä on toinen Raamatun tunnin aihe. Miten hän peitti? Miten uudestaan hälytyskellot soi? Mutta hän ei herännyt. 4 vai 5 kertaa soi hälytyskellot, että olisi pitänyt tajuta, olen menossa väärään suuntaan. Mutta koska hän oli ottanut ensimmäisen askeleen ja totellut vihollista, niin ei ollut paluuta. Ennen kuin Jumala lähetti profeetan hänen luokseen, profeetta Naatani, joka herätti hänen sydämensä näkemään, mihin hän on langennut. Hyvät ystävät, Jumala antoi mulle tuskan monista uskovista, jotka ovat tehneet salasyntiä, jotka ovat siinä vankilassa, siinä kierteessä, ja he eivät pääse pois. Ja he tarvitsevat profeetan, joka sanoo, missä on totuus. Jumala haluaa totuutta salatuimpaan saakka, sisimpään myöten. Hän haluaa totuutta. Mä oon kokenut, kun on rukoillut Suomen puolesta, että totuus kompastelee toreilla. Totuus on häviämässä. Vihollinen tuo valheen kaikella voimalla valhetta ja ihmiset eivät enää tajua, mikä on totuus. Jeesus on totuus. Hän on tie, totuus ja elämä. Halleluja. Kun Jeesus oltiin viemässä ristiin naulittavaksi, niin Pilatus kysyy, missä on totuus? Totuus seisoi hänen edessään. Halleluja. Tänä päivänä on sokeus tullut. Ihmiset ei näe, että Jeesus on totuus. Jeesus on tie ja totuus. Halleluja. Ja kun sinulla on Jeesuksessa, halleluja, niin sinne vihollinen ei saa sinua langetettua salaisiin synteihin. Sillä silloin vihollinen vetää voimat pois sinulta. Monen saarnamiehenkin ja uskovaiset, jotka on Herran työssä ollut, niin on langennut salasynteihin. Ja ovat menettäneet voiman. He ovat menettäneet kutsumuksen. He ovat itkevät sitä, voiko hän vielä nousta palvelemaan Herraa.
Vihollinen on tuhanten juontamestari. Hyvät ystävät, me elämme nyt siinä lopun ajassa, missä Jeesus sanoi, olkaa valppaana. Olkaa valppaana ja varuillanne, sillä teidän uskonne halutaan nujertaa. Ja me tarvimme vahvan linnakkeen, ja se on Jeesus, halleluja. Vahva linnakke tarvitaan, vahva pyhän hengen voima, joka kirkastaa Jeesuksen ja tuo sen Jeesuksen voima meidän elämäämme. Ja silloin me emme niin kuin kuuntele vihollisen ääntä, vaan kuulemme Jumalan äänen. Kuulemme Herran äänen, joka sanoo, että minulla on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Hallelujaa. Tiedättekö, että Jeesus on puolustaja. Hän on ykköspuolustaja, niin kuin jääkiekossa on puolustaji. Mutta hän on vielä parempi kuin mikä jääkiekko puolustaja. Hän puolustaa meitä, jos me olemme valkeudessa, jos me olemme totuudessa. Hän ei puolusta vääryyttä, hän ei puolusta valheita, vaan hän puolustaa totuutta, halleluja. Ja meidän tulee astua totuuteen ja totuuden kanssa elää, halleluja. Ja Herran totuus saakoon tulla meidän elämäämme, että hän saa hallita meitä. Ja kiitos Jumalalle, että tänä päivänä on myös profeettoja. On Jumalan profeettoja, rukoillaan niitä lisää. Jumalan profeettoja tähän maahan. Apostoleja, profeettoja, halleluja. Ja evankelistoja, paimenia ja opettajia. Halleluja, että totuuden ääni saa kuulua tässä maassa. Tämä herätyksen ääni saa kuulua Jeesuksen nimessä. Sillä Herra haluaa tuoda muutoksen tähän tilanteeseen. Halleluja, se tulee vain Herralta, halleluja. Ja sitä me ollaan rukoiltu täällä. Sitä me rukoillaan jatkuvasti. Ja mä uskon, että Jumala tulee mukaan. Tai oikeastaan päinvastoin, hän menee edellä ja me mennään perässä. Halleluja. Me seurataan Jeesusta. Ihmeet ja merkit seuraa sitten sitä, kun me seuraamme Jeesusta. Halleluja. Hän tekee ne ihmeet. Kiitos Jumalalle. Vihollinen sai Daavidin lankeamaan. Mutta kiitos Herralle, kun profeetta tuli, niin tuli niin kuin tikarin pisto hänen sydämeen. Ja hän tajusi, hänen ymmärrys tuli ymmärrykseen. Hei, minä olen se mies, joka tein tämän synnin. Ja hän julisti itselleen kuoleman tuomio. Niin kuin Raamattu sanoo, synnin palkka on kuolema. Mutta Jumalan armolahja on ihan kaikkinen elämä. Halleluja. Ja samalla kun hän julisti kuoleman tuomio itselleen ja otti sen päälleen, että minä olen se mies, niin tuli armo ja anteeksi antamus Daavidin elämään. Ja tämä rukous on täällä psalmi 51, joka on lohduttanut miljoonia ihmisiä kautta historian. Ja täällä Daavid rukoilee, puhdista minut synnistä isopilla, niin minä puhdistun. Puhdista minut, halleluja. Olkoon meillä tämä nöyrä asenne, puhdista minut ja pese minut puhtaaksi, että tulen lunta valkeammaksi. Anna minun kuulla iloa ja riemua, ratketkoon riemuun luut, jotka olet murskannut. Jumala, luo minuun puhdas sydän, uudista vahvaksi henki minun sisimmässäni. Älä heitä minua pois kasvusi edestä, äläkä ota minulta pois pyhää henkeäsi. Anna minulle jälleen pelastuksen ilo ja tuo minua alttiuden hengellä. Minä tahdon opettaa väärintekijöille sinun tiesi, että syntiset palaisivat sinun luoksesi. Ajattele, Daavid oli karkelon pyhässä hengessä, kun liiton arkki tuotiin temppeliin. Ja sinne niin ja sitten hän oli nähnyt Jumalan tekoja. Mutta kun hän oli niinku lihalliseen niinku loman kahdolle, tai kuningas, mä voin ottaa vähän nyt loman, lähetän ne alaiset sinne sotimaan. Hänen olisi pitänyt olla siellä sodassa. Ja monet Jumalan palvelijat ovat niinku kutsumustehtävästä niin kuin sillä tavalla liukuneet, että he on niin kuin delegoinut asioita muille, jotka heidän pitäisi tehdä. Ja silloin on vaarassa langeta. Meidän pitää tehdä se tehtävä, minkä Jumala on meille antanut. Ja pysyä siinä. Siksi me tarvitsemme esirukousta kaikki, että me teemme sen kutsumustehtävän, mihin Jumala on sinut kutsunut. Ei kukaan voi tehdä sitä tehtävää, joka sinulle on annettu. Sä oot ainutlaatuinen ihminen tässä maailmassa. Sä oot ainutlaatuinen, joka voi parhaiten tehdä sen tehtävän, jonka Jumala on sinulle varannut. Halleluja. Tee se uskollisesti. Kuule Herran ääntä ja tottele. Tämä on niin helppoa tämä Jeesuksen seuraaminen. Kuula ja totella. Amen. Halleluja. Ja seurata Jeesusta. Ihmeet ja merkit seuraa niitä, jotka uskovat. Halleluja. Kiitos Jumalalle.
Ylistys Herralle. Halleluja. Luetaan vielä muutama Raamatun kohta. Jeesuksen nimessä. Täällä sanotaan roomalaiskirja 6:23. Synnin palkka on kuolema, mutta Jumalan armolla on ihan kaikki elämä Kristuksen Jeesuksessa, meidän Herrassamme. Halleluja. Ja nyt langenneelle ei tarvita syytöstä, vaan totuutta. Totuutta. Totuus vapauttaa valheista. Totuus. Ja se on Jumalan rakkaus ja totuus. Mä sain Herralta aiheen ja mä oon kirjoittanut traktaatin, joka on tuolla pöydällä. Saatte ilmaiseksi sitä. Totuus vapauttaa valheista. Halleluja. Ja langennut tarvii kuulla totuuden äänen. Ja tässä on se totuus, mikä Tuija taisi lukeakin täällä. Tämä Jumalan vanhurskaus tulee uskosta Jeesuksen Kristukseen kaikille, jotka uskovat, eikä tässä ole mitään erottelua. Sillä kaikki ovat tehneet syntiä ja ovat Jumalan kirkkautta vaille. Kaikki ovat tehneet syntiä. Että me tunnustamme, minä olen syntinen. Kaikki uskovat joskus lankeavat. Ajatuksissa, teoissa ja välillä ihan muutenkin. Kaikki ovat tehneet syntiä, ovat Jumalan kirkkautta vaille. Mutta sitten tulee tämä Jumalan mutta. Mutta saavat lahjaksi vanhurskauden, ei oma vanhurskautta, vaan Kristuksen vanhurskauden, Kristuksen pyhyyden, Jeesuksen puhtauden, hänen luonteensa. Saatte lahjaksi vanhurskauden hänen armostaan, sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa, Jeesuksessa. Halleluja. Tästä alkaa evankeliumia. Mutta, Jumala sanoo, mutta, kaikki olette syntisiä, mutta minulla on ratkaisu tähän ongelmaan. Minulla on totuus tästä, halleluja, totuus synnistä, syntiviä ihan kaikki sen helvettiin, mutta Jeesus vain voi ratkaista tämän syntiongelman. Halleluja, oletko se ensimmäistä tai toista kertaa tai sadatta kertaa tulemassa Herran alttarille? Jeesuksen risti julistaa vapautta Jeesuksen nimessä ja veressä, sillä Kristus kuoli meidän tähtemme. Hän kuoli, hänet haudattiin, mutta hän nousi ylös kuolleista ja hän elää. Hän on ylösnousemuksen Jumala, joka elää aina iankaikkisesti Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus. Halleluja. Tämä valtava evankeliumi. Tämä roomalaiskirje, 3. luku, kun aukesi Lutterille, niin koko Eurooppaan tuli herätys. Voimallinen herätys. Ja nyt Eurooppa tarvii uuden herätyksen. Nyt Euroopan kansoja ravistellaan. Suomen kansaa ravistellaan. Monet elävät syyllisyydessä, lankemuksessa ja valheessa. Mutta Jeesus on tie, totuus, elämä. Hän on totuus. Halleluja. Ja Pyhä Henki tekee eläväksi Jeesuksen totuuden evankeliumin. Luen näitä roomalaiskirja 3, 4, 5, 6, 9 asti. Ja täältä Jumalan Pyhä Henki avaa tämän valtavan evankeliumin, että Jeesuksessa on vapaus synnistä. Halleluja. Älä jää sen salasynnin kanssa painiskelemaan, vaan tule totuuden valoon. Ja Jeesus antaa sun syntisi anteeksi. Hän puhdistaa sinut. Hän vapauttaa sinut vihollisen vallasta. Ja antaa sulle voiman nousta. David sai nousta uudelleen. Halleluja. Ja Jumala antoi hänelle voiman nousta. Halleluja. Se tuli kyllä sanktioita sitten hänen sukuunsa ja temppelin rakentamiseen ja muuhun. Ja sillä tavalla. Mutta hän sai anteeksi synnit. Jeesus antaa anteeksi. Vain Jeesus voi antaa synnit anteeksi. Ja nyt rukoillaan syntisen rukous. On minuutti aika. Jeesuksen nimessä. Sinä voit minuutissa pelastua. Sinä voit minuutissa vapautua. Ja tunnusta Jeesukselle. Minä olen syntinen. Minä kadun niitä syntejä, joita mä oon tehnyt. Ne polttaa mun sydämessä. Mä oon tehnyt väärin. Oi rakas Jumala, anna minulle anteeksi. Anna minulle anteeksi, että minun heikkouteni, Herra. Minä tuon itseni sinulle, rakas Jeesus. Sinä olet Golgatan ristillä kantanut minun syntini. Herra, puhdista minut verelläsi. Pese minut puhtaaksi. Anna minun syntini anteeksi. Anna minulle Jumalan voima. Nousta, Herra, nimessä. Elää Jumalalle, että saan, Herra, tulla sinun totuuden valtapiiriin. Sinun rakkauden valtapiiriin. Kiitos, Jeesus. Otat minut omaksesi. Annat kaikki syntini anteeksi. Annat minulle voima.
voiman seurata Jeesusta. Anna sinun henkesi, puhdista ja paranna minun sisikuntani. Eheytä minut kaikista pettymyksistä, haavoista. Älä syytä itseäsi, älä katso vain itseäsi, vaan katso Jeesukseen. Hän haluaa nostaa sinut, hän haluaa vapauttaa ja puhdistaa ja pelastaa sinun sielusi ja vapauttaa sinut kaikista niistä siteistä ja syntitottumuksista. Jeesuksen nimessä ja veressä. Kiitos Jeesus, että kuulet rukouksemme Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Amen. Halleluja. Kiitos Herralle tästä. Kiitos. Kiitos Herralle tästä kaikesta ja sinulle katsoja siellä. Me saadaan toivottaa hyvää itsenäisyyspäivän jatkoa iltaa Suomelle ja suomalaisille ja juhlia ja iloita siitä ja kiittää Herraa kaikesta. Mennään rukoillen ja paastoten, anteeksi pyytäen ja anteeksi antaen eteenpäin. Joo, halutaan kiittää ensinnäkin Jeesusta. Hän on mahdollistanut myöskin ristin kuolemallaan että tämä konferenssi on täällä kiteellä. Annetaan raikuvat aplodit ensin Jeesukselle Kristukselle. Isä, Poika ja Pyhä Henki. Kunnia Jumalalle. Kiitos myöskin TV7:lle, Petri ja Harrin kuvausryhmälle, kiitos Kiteen Vapaa-seurakunnalle, kiitos Kolari Helluntai-seurakunnalle, kiitos ICEJille. Annetaan raikuvat aplodit myöskin heille kaikille. Ja kiitoksia jokaiselle esirukoilijalle ja jokaiselle, joka katsoo kotikatsomoissa. Me lähetetään lämpimiä terveisiä ja paljon Jumalan siunausta. Ja jokaiset käsiparit, jotka ovat olleet tekemisissä tämän asian kanssa ja tämän konferenssin kanssa, niin me siunataan teitä runsaasti. Olkaa siunatut Jeesuksen Kristuksen nimessä pyhässä veressä. Ja nyt jatkaa ylistys. Vielä pukeutua saan. Hohtavaan ja valkeaan pellavaan. Halleluja. Halleluja. Me nähdään sinut, Jeesus, vielä. Kasvoista kasvoja. Meidän rakas, halleluja.